Siis oh my god, kauppoihin on tullut sormustikkareita ja näiden nimi on Ringpop ja tänään me puetaan niiden inspiroimana jotain kesästä ja jotain supervärikästä. Sitten otetaan vielä testimaisto ja lähdetään suoraan värikkään outfitin pariin. Aloitetaan tietenkin housuista, laitetaan mun lemppari kesäjortsit eli tämmöset farkkujortsit. Nää jortsit on niin kivat. Sitten mennään paitaan ja laitetaan kunnon pinkkipaita, siis varmaan pinkein paita mitä multa löytyy. Sitten me haetaan kravatti, mutta tätä me ei pistetä kaulaan, vaan me tehdään tästä meille oikein hieno tämmönen vaaleanpunainen vyö ja kattokaa se roikkuu tälleen kivasti. Sitten meidän tehtävä päälle jotain. Olisi kesäisempää, kun pistää huivi päähän ja me pistetään tämmönen söpö vaaleanpunainen huivi, tää on sikakiva. Sitten vähän lisää vaaleanpunaista, koska laitetaan vaaleanpunaiset kengät. Nää on niin söpöt. Nyt on kyllä niin överi vaaleanpunainen asu, mutta aika cute. Mutta pistetään tähän vielä päälle jotain. Tämmönen valkosininen baseball-paita vielä tähän päälle, niin tästä fitistä tuli täydellinen. Sitten vielä vaaleanpunainen laukku, sinne vähän ringpoppeja mukaan. Ja tietysti koruja laitetaan kaulakorut, korvikset. Sitten vielä muutama rannekoru ja sormukset, nehän on tärkeimmät. Ja siis mähän rakastan isoja sormuksia, niin nämä ringpopit, nehän on mulle ihan täydelliset. Aika cute, sopii täydellisesti tähän asuun. Meidän överi pinkki söpö outfit alkaa olla valmis. Kertokaa kommenteissa MP tästä outfitista.